Uhuhuhuhuhuhu. Muistatko? Rentu. Kuulit? Joo. Muistatko? Mä puhuin tämän jalkaongelmia milloin olet makasin vatsalle. Joo, se on todellakin, koska tämä on jalka lyhyt, tämä on pitkä. Okei. Ja tulla eri melkein 2 senttimetriä. Sen tarkoittaa minun sormet. Ja tässä minun sormet. Joo. Sormet tulevat tässä. Joo. Ja siitä sinulle tulee pikku bloke lonkanivel vasen puolella. Joo, se on. Ja sama pikku bloke oikein puolella. Tää on pahempi. Joo. Nyt me kurmin nyt tämän edessä. Ja tulee olka.